peliä. Tai peliä johon Champion. On toki Noob tässä ja joo, mä puhun siksi nopeasti, koska mä puhun. Laukkahalla. Eikö siinä toissa? Ei. Halla. Läski. Ärsyttää. Kuulaan aikaa. Okei. Se on vähän vaikea. Jos on muuri. Voi. Ylitä se muuri. Yksi este. Siinä mökkärin ränsättää. Nyt täällä eka. Saman kanssa. Siihen. Seuraava. No mä tiedän kyllä. Tässä on vaan 13 sekkaa. No aivan. On tonne. Mä nopein. On toisen heton kanssa. Kolmas on. Ei tää on ne se on muuri. Ja mulla oli jo ongelmia 6. Mä läski. Se läski sen. Puriilpeloimaan. Näyttää hyvä parissa. Oh my god. I'm that. Jos jotkut on seurannut tai jos tiedää, että mä rakastan tuosta. Toi on sopiva. Sitten siihen vielä päälle tämä. Sitten suitset. Tää. Oh my god. Ei ole vähän rahaa. On täällä vaan Charlie. Hän tässä issikko. Oi umpen halunnut. Dashi. Ootteko te pyytänyt? Tai jos oli sitten. Mä olin aikaisemmin. Tää oli tältä erää tässä. Ensi videossa mä voin tehdä Geometry Dashia, jos haluatte. Moi moi!